Moi. Valtavan kokoisia tuulenkaatoja tuossa. Niin sahallaan vähän niitä pois tuosta samalla täällä kun ollaan. Uh-huh.
Tankki tyhjä. Mä vittin karsiin nuo tonne pidemmälle, kun siihen on oja, niin ei vittis karsiin niitä ojan päälle. Pitäis vetää niitä tuolta eka tänne päin. Karsiin sitten. Vielä on toi. Tosta nyt voi ottaa vielä 5 metriä pois. Ja joutuuko tosta kaataa muutaman puun vielä pois, että
saa tonne kulkuväylä. Kattelin tuolla välissä, oli tuolla yksi pieni, niin siitä saisi varmaan aukon tonne. Pääsis hakemaan noita pois. Nää kasvaa niin tiuhas täällä ja sitten täällä on tällaisia metrin syviä kuoppia, niin ei tänne voi valmetilla ajaa. Tai voi, mutta se on eri asia, kuinka se pysyy pystyssä sitten. Tarvii käydä tankkaamassa ja juomassa ja saada toi tosta vielä. Ja varmaan voi karsia vielä tonne vähän pidemmälle. Tuolla on kaksi vanhaakin latvaa tuolla ojan päällä. Mä oon saanut niitä viimeksi pois tuolta. Katsoa niitäkin sitten. No niin. Meihemi selvitetty. Vieläkö pitää sitten käydä ajeleen pois nähdä täältä, mutta en tiedä ajanko mä itse vai käykö isänä ajamassa, mutta jos mä ajan itse, niin mä kuvaan, mutta jos isä käy ajamassa, niin sit jää kuvaamatta. Ja sit mä kattelin, että tosta ehkä saattaisi olla se laajo väylä tonne, kun nostelee mennessään noita puita pois. Tai sitten kiertää tuolta ympäri, niin sit saattaa päästä tuohon. Mut ei siinä, on tullut puakku kohta, niin pitää sanoa moi ja kiitti kun katsoit ja nähdään seuraavalla kerralla. Moi!